Oikeista mietiryt 20 paldia discodance. Oikeista mikä hakkilainen sitä Harri Vantaatti spelarita dotta jagaren diskotansen. Oikeista Jyrki Syrkkönen Nestikulupalti Diskovita. Oikeista Peter Bubunen ästä bästa köstä. Ja Musa. Nykynuorison levytansseja ovat disko, jytä ja beattanssi, mitkä tuottavat erikoisesti vaikeuksia aikaan, johtuen tästä liikkeestä. Tässä täytyy päästä oikeaan diskofiilinkiin, että tämä onnistuu. Polvet siis menevät eteenpäin, lantia menee taakse ja suoraksi, kädet alaspäin, ja hieman eteen, hartiat liikkuu ja pää liikkuu. Tämä on siis tärkein perusliike diskotanssissa. Seuraava on vasen jalka sivulle, 1, oikea yhteen 2, oikea jalka sivulle 3, 4, 1, 2, 3, 4. Nostamme reilusti polvia ja nostamme jalkaa. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Lisäämme tähän kanta-askeleet. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2. Nyt juoksemme taakse. 1, 2, 1, 2. Käännämme varpaat vielä ulospäin. Ja seuraava liike on sitten vasen jalka päälle ristiin. 1, oikea jalka suoraan taakse, vasen sivulle, oikea päälle ristiin. 1, 2, 3, 4, alas, taakse, sivulle, ristiin. 1, 2, 4, 1, 2, 3. Ja sitten vasen jalka yhteen, oikea jalka sivulle ja nostamme lankaa. Oikea yhteen, vasen sivulle ja nostamme lankaa. 1, 2, 3, 4. Nyt tämä voimme tehdä näin päin. Ja osaamme nämä liikkeet, katsotaan, istutaan.